Olen Mikael Öhman, tulen perustieteiden koulusta ja tuotantotalouden laitokselta. Ja työni käsittelee asennetun laitekantatiedon hyödyntämistä ennakoivan kunnossapidon kenttäpalveluprosessissa. Se mitä käytännössä tein tässä töissä on, että katsoin miten kohdeyritys käyttää informaatiota ennakoivan huollon prosessissaan. Ja tämän informaation perusteella pystyin kyseenalaistamaan oletukset siitä, miten usein tätä ennakoivaa huoltoa tulisi suorittaa. Tämän perusteella kehittyin sitten ratkaisu, jonka avulla yritys pystyy parantamaan tuottavuuttaan ilman, että palvelun laatu kärsii.